Morjesta, morjesta! Se on kuulkaa semmonen homma, että tämä poika on lomansa lusinut ja on ollut nyt aika palata töihin sitten. Pari päivää ollaan töissä vietetty ja se myös tarkoittaa sitä, että pitää palata sit vähän näihin tämmöisen arkihommiin myös tälläkin kanavilla. Eli tarkoittaa sitä, että se on sitten varmaan vähän unboxauksen aika. Tässä mulla on vähän paketteja ja sitten tässä on mulla tämmönen ulkomaan paketti. Tästähän mä vähän uhosin tuossa ulkomaan livessä, eli Videotalk livessä avata tämän sitten. Ja uhosin, että tulee videolle, mutta sitten mä ajattelin, että mulla tulee yksi toinenkin paketti, missä on vähän tuossa kreikkalaista tavaraa, niin avataan se sitten sunnuntaina. Meitsi pistää tähän tapahtuman linkin ja kanavan linkin, että kannattaa käydä tilaamassa toi Videotalk-kanava ja sitten tulla myös sunnuntaina katsomaan tämä. Ja sitten lauantaina Juman kautta tulossa taas niinku helvetin iso paketti ja katsojien lahjoitus ja mä aloitan 20 kiloa perkele, sanoi oma posti, että se paino. Ja roudasin sen tänne kyllä tänne ja onneksi sain kyydin tosta velipojalta sitten, niin oli vähän helpompi se. Mutta se katsotaan sitten lauantaina. Mutta lämmitellään sitten niitä ennen sitten vähän tämmöisellä pinkalla, mitä on tässä sitten kertynyt tässä elokuun aikana sitten. Ja ihan ensimmäisenä mulla onkin tässä, ei filmi, vaan J. Kinnuselta sitten on tämä posti, kirjekuori. Tää on ollut monta viikkoa tässä meitsillä avaamatta. Pyydän anteeksi, tää oli hautautunut pitkäksi aikaa tähän, mutta niin kuin ajattelin, että mä otan ne sitten yhdessä unboxauksessa sitten, mutta nyt se on viimeksi täällä. Ja sehän tarkoittaa vain sitä, että se on Jari-Pekan iki-ihanat elokuva-arvioinnit numero 10/2021. Ole shit! Golden Shower Platinum, Golden Shower Platinum. Tässähän on saakelin aiheena vaikka mitä. V-cinema, Ching Chang Chong, jotain kiinalaisia kirjaimia. It's Alive, Basket Case, Sister Street Fighter, ei vitsi, tää kyllä näyttää olevan täyttä tavaraa. Luetaanpas täältä saatekirjekin, minkä JP Jari-Pekka on heittänyt. Moi, tässäpä taas uusi lehti ihmeteltäväksi. Kiitoksia myös JP kirjainmerkistä, näitä on hyvä käyttää sitten kirjainmerkistä. No, hola Pepsi Cola. Siinä näyttää heti mulla harttikettu Havaijimman kalta. VR Cinema, mitä V Cinema, onks tää joku jotain tissisinemaa, en vitti edes näyttää kuvia kaikkee. Täällä on vaikka mitä hyvää aasialaista sinema. Girlboss, Rape Man. Oh my god. Nikkatsu Violent Pink, Rape Man. Hohojaa. Tää on kyllä aina tällä meitsillekin, kun mielestäni tiedän aika paljon genrefilmeistä, niin, mutta Jari-Pekka tietää kyllä Aasian ekstreemien hommista paljon, ja nää on sikäli mukavaa luettaa, että ettei ole aina näitä, ei ole samoja hommia. Joskin Basket Case on kyllä meitsillekin tuttu, ja Larry Cohen myös, It's Alive Trilogy, Basket House on tietysti, Basket Case on tietysti Henel Rotteria, The Rape After. Voi pojat, tää kyllä menee lukemistoon. Super special. Jari-Pekan sairaankipeet pika-arvioinnit kun löytyy täältä. Tää on ihan oikea lehti ja mun mielestä tää varmaankin Jari-Pekka vielä tää pitää sama juttu paikkansa. Eli saa uudella tätä lehteä sitten, vaikkei varsinaisesti missään on myynnissä. Mutta niin kun mun mielestä jälleen kerran täytyy niin kun todellakin nostaa hattua ja kiitosta siitä, että Jari-Pekka jaksaa tehdä tämmöstä chineä. Ja siis tää on oikeesti niin kun todella laadukas chine. Että niin kun jaksaa omalla kustannuksella tehdä tämmöstä, koska voisin kyllä kuvitella, että tää taittaminen on helvetin aikaa vievää. Ja varsinkin kirjoitella näitä juttuja, koska itsekin kirjoittelen elokuva-arvioita Videospacein, niin kyllä siinä aikaa aina menee. Ja nämä on tosi hyvin kirjoitettu, että tää on monta iloista hetkeä kyllä nämä aikaisemmat Jari-Pekan elokuva-arvioinnit tuonut niin mulle, niin nyt tästä saadaan sitten lisää. Kiitoksia erittäin paljon herra Jari-Pekka ihanista, iki-ihanista elokuva-arvioinnista. Todellakin, ei lapsille, eikä heikko hermoisille. No, siinä kuulette sitten. Sitten hei, tässä tuli pari filmiä, mitkä hain tuolta 5 tähden leffa divarista, kun siellä poikkesin sitten eräänä päivänä tässä lomallani. Ja olen näitä pantanut tähän sitten tätä unboxaamista varten. Eli lähdetään tämmöisellä Torn Emi-julkaisulla Canon Group.
on levittänyt tämän ilmeisesti Euroopassa, mutta tämähän on norjalainen filmi. Vuotta 1985, kyllä, Orionin vyöhyke. Ola Solum on ohjannut tämän norjalaisen kansainvälisen menestyselokuvan kylmän sodan thrilleri pohjoisella jäämerillä. Yrjöns jältte, välte, joo. En ole ikinä nähnyt tätä, ja pohjoismaisia elokuvia niin harvoin kyllä tähän aikaan julkaistiin, varsinkaan tällainen Thorn-Emi Canon Group-tuotannon voimin kyllä, että siinä mielessä tämä on mielenkiintoinen. Kylmä sota kuumenee, arktiset vedet alkavat kiehua. Arktisella kylmän sodan alueella Venäjä ja Amerikka melkein koskettavat toisia. No tää kiinnostaa aihepiiriltä jo heti meikäläistä. Täällä luonnonvoimien hallitsemalla jäisellä vyöhykkeellä ihmisten voimat ovat keskittyneet herkeymättömän tarkkailuun ja odotukseen. Hyytävä autimaa kätkee kuulettavan sotasalaisuuden, jonka paljastuessaan uhkaa maapalloa vallitsevaa herkkää tasapainoa. Kolme miestä pääsee perille salaisuudesta ja heidät täytyy hiljentää hintaan mihin hyvänsä. Pääosissa Helge Jordal. Sverre Anke Oostal, Hans Ole Sörlie, Kjersti Holmen. Joo, ja tuotanto on Gunnar Sversund ja musiikki on Geir Böhern Bent Oserud. Nämä henkilöt ovat täydellisen tuntemattomia tälle videoekspertille. Mutta hei, hieno julkaisu, Thorn-Emi tosiaan, ja VHS, ja ihan hyvä kuntoiselta näyttää, ja alkuperäiset Thorn-Emin kannekki siinä. Tää oli 29 euroa, mutta vein vaihdossa kaiken näköistä sinne, niin ei se sit mitään maksanut meitsille. Anttilassa tätä on myyty näköjään hintaan 39,90 markkaa sitten, että se on semmoinen. Sitten hei, videoaitasta myös tarttui mukaan tämmönen vähän ehkä harvinaisempi mistar-julkaisu Tamlin Ava Gardner, eli onko tämä sitten mustavalkoinen Hollywood Classics-filmi? Ava Gardner, Ian McShane, The Devil's Widow, eli suomeksi Tamlin. Kauniilla leskillä on pelottavat maine. Pelottava maine, kaikki miehet, jotka yrittävät jättää hänet, kuolevat mystisesti. Tom, lesken rakastaja, tapaa sattumalta Janetin ja heidän välillä syntyy kiihkeä rakkaussuhde. Tom ja Janet pakenevat, mutta leski ei anna periksi. Helvetin tylsä kuulinen takakansi ja en mä tiedä, oliko tää nyt vähän ehkä tyhmä ostos. Mutta siinä mielessä kyllä otin tän talteen, hintaan 29 vaihtoeuroa. Joo, en maksa rahana kyllä siitä. Mutta sen takia otin talteen, että siis juu, ei ole kyllä vastaan tämmöistä mistaria tullut. Kannet on ehkä vähän kulahtanut tässä, mutta nauha näyttää olevan ihan hyvin joo. Että ei tämä nyt varmaan mikään älyttömän harvinainen kuitenkaan ole, mutta niin kuin kuhan sanoin, että ei ole tullut nyt sillä lailla vastaan. Ja mä en ole ikinä nähnyt tämmöistä Mistar K.Y.n Hollywood Classics julkaisua, joten sekin on ilmeisesti juttu. Näin on varmaan muutakin julkaistu sitten tämmöistä. Mä en kyllä tästä Tamlinista tiedä. Tää on varmaan jostain 71 vuodelta. Ei ole siis mikään mustavalkofilmi, olettaisin näin. Joo. Semmosia oli videoaitan sadot sitten. Sitten meillä on tässä tämmönen paketti. Noni! Sitten meillä on Star Trek 5, The Final Frontier, eli tämä Star Trek-elokuvi, no viides elokuva, eli siis alkuperäisen miehistön tähdittämä viides elokuva, The Final Frontier, eli tämä on toi, mites mä nyt on, siis William Shatnerin ohjaama Star Trek-elokuva. Eli tämähän on periaatteessa niin kuin jatkoa tälle niin sanotulle Star Trek-trilogialle, mitä lasketaan käytännössä Wrath of Khan, eli kakkonen, ja Search for Spock, kolmonen, ja sitten Voyage Home, nelonen. Nehän on vähän niin kuin samaa jatkuvuutta. Ja Paramount oli sitten vähän sellainen kinkkisessä tilanteessa, että he halusivat kyllä ehdottomasti tehdä helvetin suosittuja filmejä, ne oli ollut nämä Star Trekit, niin halusi ehdottomasti tehdä sitten viidenen elokuva. Ja sitten oli tämmöinen William Shatner, joka kans kunnianhimo, että ei vitsi, että Spockikin on ohjannut elokuva, eli Leonard Nimoy oli ohjannut siis ton osan 3 ja 4. Niin William Shatner sanoi, että hänkin haluaa sitten ohjata. Ja tää tuli vähän huonoon saumaan tää tuotanto sitten, tää Final Frontier.
Eli 89, eli silloin oli kaikki noi efektilafkat, oli tulossa monta isoa elokuvaa. Kaikki efektilafkat oli vähän niinku kiinni muissa projekteissa. Ja Paramountti oli vaikea löytää efektien toteuttajaa. Tässä on selkeästi paskemmat efekti kuin noissa aikaisemmissa. Ja siis tää on selkeästi, tää on ihan selkeästi paljon paskempi leffa kuin tota noin, niin kaikki muut aikaisemmat Trekki-filmit. Että tässähän mennään maailmankaikkeuden keskipisteeseen tapaamaan Jumalaa sitten, että mun mielestä toi on niin vähän huono tämmönen uskonnollinen teema ottaa Star Trek, joka on nimenomaan pyrkinyt välttelemään sitä. Niin mutta semmoista en nää nyt päätti tekeä. Helvetin paska ja tämmöistä vaivaannuttavaa komiikkaa ja tämmöistä. Mut anyways, täytyy nyt kaikki Star Trek-elokuvat kuitenkin hyllyyn kerätä, koska tota noin niin... vähän ollaan uhottu, että tota, olisi sitten joku Star Trek live jossain vaiheessa. Varmaan siinä vaiheessa sitten, kun tulee nämä 4K-versiot, niin voidaan puhua lisää Star Trek-elokuvista. Sillä tässä tulee vittu Star Trek 2, Wrath of Khan. Se on siinä Esseltä videojulkaisu. Ennen videolakia julkaistu filmi ja oikein stereoäänellä. Joo, eikös tässä ole kahta eri kansia? Onks tää sitten joku tämmönen erilainen laitos tää tämmönen? Onks tää vanhempi vai uudempi kansi? En mä tiedä. Mutta niinku mun mielestä tästä on toinenkin kansi, missä on tää isolla tää kuva, mutta who knows. Mutta hei, Star Trek 2 Wrath of Khan on sika hyvä, siis Nicholas Meyerin ohjaama 82 vuodelta. Ja siis ilman muuta kyllä parhaita Trekki-filmejä. Tässä on vahvat roolisuoritukset muun muassa kaikilta Trekki-aluksen miehistöltä. Ja sitten myös tietenkin Ricardo Montalbanilta, joka näyttelee Khan. Khan! Näyttelee sitä siinä, niin tota, se on klassista Star Trekkiä. Jos joku ei ole ikinä nähnyt Star Trek-elokuvaa, niin tämä saattaisi olla semmoinen, mitä mä suosittelen. Aloitapa tästä ja mieti sitä, että onks tää niinku, tää tämmönen Star Trek-homma, niin onks tää sun juttu sitten, sinun kuppisi teitä, koska sen mä ainakin tiedän, että tämä on todellakin minun kuppi teitä. Mutta katsotaan sitten hei Star Trek-elokuvia tarkemmin jossain sitten Star Trek-spessussa, mutta nämä nyt tuli kuitenkin sitten, kun ihan kohtalaisen hintaan sain. Sitten mä en millään muista, mitähän ne oli. Olis nää yhteensä 35 postikuloneen tai jotain semmoista. Mä koitan sanoa aina hinnan, mutta niin kuin mä en välttämättä aina enää muista. Mutta sen mä tiedän, että tämä seuraava terkuin rauhaa maailmaan. Tämä oli todellakin katsojan lahjoitus. Oi, Sean Connery, rohkea vittu ritari, juman kautta Canon Group, Colan Globus, tuotantoa. London Canon Films Limited, ja tää on kuule tuottanut Menahem Golan ja Joram Globus, ja tän on ohjannut semmonen äijä kuin Steven vittu Weeks, ja tässä näyttelee Sean vittu Connery, henkilö, joka ehkä paremmin tunnetaan semmoista elokuvasta kuin Star Dots. Ei mistään muusta. Hän ei ole ikinä näytellyt missään kuuluisammassa elokuvassa, paitsi Star Dots ja sitten toi Kaappaus. Sitten tässä on tietenkin pääosissa, tässä on paitsi Sean Connery isolla, ja on muuten hieno kansi, piru hieno kansi. Niin Sean Connery, niin tässä näyttelee myös tämmönen äijä, joka on tunnettu Dracula-filmistä Peter Cushingin, mutta pääosa esittää Miles O'Keefe, elikäs kaikkihan sen tietää, Miles O'Keefe on näytellyt Ator, taistelevaa kotka. Joo, Miles O'Keefe esitti 3 Ator-elokuvassa Atoria, ja tää ilmeisesti jatkaa tätä miekka- ja magia-linjaa sitten. Ei sähkelin, tää on piru hieno kansi kyllä. Mä tykkään tästä taiteesta kyllä. Tässä näkyy olevan John Rhys Davisikin ainakin takakannen perusteella. Siinä se näkyy ripustettuna johonkin, onko toinen sitten lävistetty johonkin. En tiedä, mutta tää on vaan K14-filmi, ettei varmaan mikään älyttömän raaka filmi. Luetaanpas tästä. Hirmuinen vihreä ritari Sean Connery karauttaa ratsullaan Gamelotin linnasaliin ja haastaa kuningas Arthurin ritarit taistelemaan elämästä ja kuolemasta. Muiden vavistessa peloissaan ottaa nuori Gawain haasteen vastaan. Vastenmielisesti hän kohottaa sotakirveen, terävä lähtää ja vihreän ritarin pää kierähtää kiviselle lattialle, uskokaa tai älkää. Gawainin katsellessa kauhistuneena ojentuu vihreän ritarin käsi ja asettaa pilkallisesti hymyilevän pään takaisin paikalleen. Juman kautta, mikä story. Siitä hetkestä lähtee urheilla Gawainilla on vuosi aikaa selvittää vihreän ritarin salaisuus, muuten hänen oma päänsä putoaa. Nonne, kuulostaa helvetin hyvälle. Ja kuten sanottu, tää on Showtime Eurooppa Vision Suomessa julkaissu, ja tää on
ihan painettu tämä ikäraja, eli tämä on sitten vuoden 88-89 jälkeen julkaistu. Vaikea näistä koskaan sanoa sitä oikeaa vuotta, mutta 84 vuodelta tämä elokuva on kyllä. Mutta siis täytyy kyllä sanoa, että tätä Canon Groupin julkaisua en kyllä muista nähneeni myynnissä. Että siis niin kuin todella suuret kiitokset sille lahjoittajamiehelle, joka tuli oikein tuomaan tämä mun kotiovelle. Rauhaa maailmaa todellakin. Se oli semmoinen kaveri, minkä mä oon pari kertaa vahingossa tavannut ruokakaupassa ja sanoin, hei, sä teet näitä videoita. Mä sanoin, joo, kyllä. Ja sitten laitti sähköpostia, että hei kuule, tuolta mummulasta tai jostain, niin löytyi Ullakolta tämmönen filmi. Että kuuleman mukaan sulla ei ollut tätä Sean Connery livessä, kun puhuit, ja sulla ei ollut tätä, että kiinnostaisiko se? Mä ajattelin, että vittu hells yeah, kiinnostaa. Ja hei, todellakin sydämelliset kiitokset, niin kuin siis ei varmasti ole mikään yleinen kasetti kyllä. Ja sitten niin kuin, yritin tarjota vaihdossa Blu-rayta ja DVDtä ja kahvia, mitään, mutta hän oli vaatimaton mies, eikä halunnut mitään vaihtokaupassa. Kulma se riittää, että teen ohjelmia, ja niitähän minä teen, se on perkeleen tosi. Siinä on rohkea rihtari, pistetään se siihen oikein saakeli soikoon ja perkeleelle. Vittu, vedetään viimeinen paketti siitä sitten vielä. Mä vähän esiavasin tätä, ettei tässä mene 50 tuntia. Eli tää olikin sitten kallis ostos. Ja nää on aina tämmösiä, mitkä... Nää kalliita, nää maksaa saatanasti aina, voi vittu, jänkevä perkele. Ai, se on Lee Marvini saakeli, tappajan jäljet. Sen mä tilasin Huutonetistä ja tää oli 99 lähdöillä ja nokitin 1 euroa, eli satasen tämmönen nyt sitten maksa, mutta mistähän helvetistä on kyse. No ensinnäkin, tää on näitä Esselten video MGA UA-julkaisuja, näitä tämmösiä, missä näitä sanotaan kahden värijuovan kansilla varustettuja julkaisuja. Ja nää on kohtalaisen harvinaisia ja haluttuja, koska tässä sarjassa on hyviä leffoja julkaistu. Ja tämähän on sitten myös Esselten original molokansin varustettu tämä. Että siitä vielä lisäpropsit sitten ja hyvän tuntunen nauha, hyvän kuntoinen nauha näyttää olevan. Ja tiedän, että tää on keräilijältä ja varmaan on ihan priima kunto. Tämähän on siis John Boormanin leffa vuodelta 68, Point Blank. Eli tässä Lee Marvin esittää tämmöstä ammattitappajaa, jota sitten tämä John Vernon kusettaa. Ja sitten ne yrittää tappaa tätä Lee Marvinin esittämää äijää. Ja niin tästä oli vissi joku remakekin tehty, muistaakseni. Olikohan se periaatteessa remake toi... Se Mel Gibsonin elokuva tää... Saakelin tää... Mikä sen nimi oli? Se... Voi vittu, mikä... Aivokatkos tuli siis toi... Voi vittu. Mel Gibsonin elokuva, saatana. Se missä se on tappaja, saatana. Voi vittu. Mikähän se oli? Mikähän se... Mikähän saatana se oli? Se Mel Gibsonin filmi, missä sitä kusetetaan ja sit se Payback! Payback! Mun ymmärtääkseni Payback oli tästä remake kyllä. Oon nähnyt tämän joskus televisiosta niin kuin tyyliin miljoonan vuotta sitten, silloin kun tää on tullut joskus 90-luvulla telkkarista. Tää oli mulla niin kuin nauhoitettuna videolla, mutta siis viimeksi 90-luvulla on kattonut kyllä. Mä en muista, oliko tästä suomalaista DVDtä julkaistu. Voi olla, että ei oo, mutta kyllä tää varmaan on Blu-rayllä julkaistu ulkomaan sitten ainakin. Että saa nähdä meneekö katseluun, koska nää on vähän kyllä sillä lailla, että... Kun nämä on täyskuvalla nämä Esseltä julkaisut, niin se on vähän perseistä, kun varsinkin tämäkin saattaa olla kuvattu niin kuin sellainen tosi videskopena, että niin kuin, vittu mua vituttaa katsella semmosia versioita sitten, koska niin kuin se ei vastaa sitä alkuperäistä visioa, mitä tällä ohjaaja on ollut. Niin, mutta katsotaan nyt, mutta hei, tässä on kuitenkin on uusi, niin kuin, siis erittäin hörvinäinen hankinta, ja satasen nyt meni tähän, mutta niin kuin, mitä sen väliä se on? Se on sitä, mitä se on. Sen takia, että tuolla töissä käydään, eiks niin? Se on semmonen homma. Hei, tässä oli tämmöset tällä kertaa. Ja todellakin muistakaa sitten lauantaina tulla, koska... Oh shit! Oh fuck! Fuck me sideways, man! Lauantaina unboxataan tämä, mutta katsotaan. Kurkataas nyt vähän.
Kurkataas nyt vähän. Kurkataas ihan pikkusen. Ei kai sen mitään tota noin haittaa vai niin. Siis tämmösiä ihmisiä lahjoittelee, että jos sulla on niinku heittää lahjoituksia, niin täällä otetaan vastaan ja unboxaillaan himokkaasti. Se on aivan täysin pahvua kyllä. Oh shit, mä oon ollut varmaan edellisessä elämässä joulupukki tai jotain, kun mua tällään katsojat palkitseva hienoilla aarteilla. Avataan se nyt tosta. Vähän rautetaan vähän. Raku auki. Okei, lauantaina nähdään sitten, hei. Muista tulla lauantaina chattiin klo 19 ja muista tulla myös sunnuntaina sitten videotalk chattiin. Holy shit, meillä on paljon tekemistä. Ei mitään, hei, see you! Ui.